jäi pihamaa viime kerralla. Joku oli näkevinä, että täällä olisi ollut rautakypärä sodan ajalta. Totta tosiaan taitaa olla. Rautakypärähän se. Tämmönen. Joo, rautakypärähän se oli. Varmaan jotain saksalaisten peruja. Pitää vähän googlettaa, että mikä malli tää on. Sisällä on vielä tommonen joku takaremmi. Vähän jäljellä tuosta. Aika hauska ja hyvin huomattu kyllä. Mitähän muuta sieltä löytyy, kunhan sitä ruppee kaivelemaan auki. Pistetään tää talteen nyt. On se tästä lumettomasta joulukuusta jotain hyötyä, niin voi pyöritellä näitä sähköhelloja ja muita romuja pois tältä metästä. Mä ajattelin, että kaikki mitä saa tehtyä ennen kevättä on kotiin päin. Siivottua tonttia, purettua tuota taloa, koska keväällä pitää aloittaa sitten tallin rakentaminen. En vieläkään ymmärrä sitä, miksi jotkut mieluummin heittää tarpeettomat sähkölaitteet omaan mehtään, kuin että veis ne kierrätyslaitokselle. Mulla on vielä influenssan jäljiltä vähän väsy päällä, niin ei jaksa määränsä enempää rehkiä. Nämä roskat jäi tähän pihalle, kun siivosin tupaa ja viskasin ikkunasta kaikki roinat pihalle. Olisi pitänyt kevyt pressu laittaa alle, niin ei tarvis kerätä nurtseta jokaista roskaa erikseen. Nyt on aika siivota tää romukasa tästä kaivon ympäriltä. Vihdoin. Tosiaan taudin jäljiltä vähän voimaton olo, niin ei jaksa repiä ja tempoa näitä metalliromuja yksitellen, niin viedään ne autolla pois. Ei oo sitä traktoriakaan vielä.
Siinä on nyt kaivoympärys siistittynä. Jaha, ei autas kun ruveta yläkerran kimppuun. Meillä on täällä kaiken näköistä tavaraa ja ryönää. Me aloitan täältä. Täällä on pikkasen vähemmän tavaraa. Ei se auta kun laittaa ikkuna auki ja ruveta tempumman pihalle tavaraa. Joo. Ne oli ennen tämmösiä avattavia sitten. No niin, tää puolihan olisi lakasuovalle valmis. Ja sitten tämän puolen kimppuun. Kukkapöytä. Tää on varmaan ruoka. Muutama rulla tapettia. Hienolla kukkakuosilla. Jytävehkeet. Jotain pahvia. Pari takkia. Pirtin pöytä. Oven karmit. Vuosien kirjanpito. Ilta-Sanomat vuodelta 1991. Doping-kärryssä raju kasvu. Suomalaisurheilijoita kiinni ennätysmäärään. Nykänen jälleen kihloihin.
Osta Opelit Metro-autosta. Joulukuusen kuusen jalka, nyt on aika ajankohtainen. Pitääkö käydä hakemassa joulukuusi? Mitäs meillä täällä on? Vanhoja puhelimia ja Jonnet ei muista, korppuja. Lääkkeitä ehkä tai toivottavasti tyhjiä. Siinä on ihminen muutaman leivän syönyt, kun tää on ihan täynnä tämmösiä leipäpussin näitä päivämäärä kiinnikkeitä. Täälläkin on vanhoja puhelimia ja topsipuikkoja ja kaikkea paskaa. Kirkinpöydän tuoli. Ja nyt on legendaarista. Microsoft Windows 95. Vain PC:n hankkijalle. Ai ai. Tää tuvan katto on luultavasti madallettu joskus ja tää onkin liian matala, niin mun tekee mieli vähän yrittää purkaa tuota ja katsoa mitä tuolla katon alla on.
ainakin purueriste siellä on, joka ei yllätä tietenkään, mutta en tiedä sitten. Purkkaa tai katto pitää kuitenkin, että ei tässä mitään menetä. Joo, kovin kiinnosteli vähän tuon sisäänkatto, että mitä siinä alla on. Ja purueristehän siinä tosiaan näyttää olevan. Täytyy vähän öötsiä tutkia tossa, että miten korkealle se katon saisi tuossa nostettua, että mahtuisi tämmönen nykyajan ihminenkin kävelemään tuolla. Ai että kyllä toi aurinko toimittelee. Mehän ei olla käyty katsomassa nyt vieläkään tuota viimeisintä mökkiä, tuota valmiinta. Voitais käydä nyt katsomassa. Kaivokin kaivettu esiin kaikkien romujen seasta nyt täältä. Ja siinä on kaikki mitä on jäljellä alkuperäisestä kaivon nostosysteemistä tai veden nostosysteemistä. Tähän täytyy nyt laittaa joku kansi. Näkyykö kuvassa? Tai pohja on täynnä tauhkaa. Eli kaivon tyhjennys operation on tiedossa tänne. Hyvin kaiku. Joo. Joulukuu näyttää tämmöseltä. Oho jakka. Järvinäköala. Tämmönen köppönen mökköröinen. Elikkä keskenhän se on tämäkin jäänyt. Tuosta puuttuu, mikä tämän laudutuksen nimi nyt onkaan tästä. Harja-aluskatelaudotus. Sitten mennään sisälle. Tämmönen. Täällä tuoksuu vielä ihan uudelle puulle. Oikeinkin mukavaa. Joo, sisäpuolelta puuttuu eristykset noihin ja sitten toi yläkerran rakentaminen. Tässä on jotain pahveja. Vaikka tää on näin pieni, niin tänne olisi kiva saada pikku kamiina. Tulisiko se sitten tähän heti tähän kohtaan? Vai mihin sen laittaisikin? Ja sitten yläkerta nukkumatilat tonne ja piirustusten mukaan, niin tossa olisi pitänyt olla jommalla kummalla puolella niin ikkunat vielä yläkerrassakin. Tässä ei nyt oo. Ja keittiö, jotain pientä kokkailualuetta pitäisi tähän tehdä. Mikä roikkuu tässä? Se on ihan pullattu siihen. Sitten listat puuttuu. No listat puuttuu kaikista ikkunoista ja jalkalistat ja sitä rataa. Oho, kato tuollakin pimpiäiset saanut jo pesään tehty. Täälläkin on jotain pahvia.
hyvin pienellä sähkönkulutuksellahan toi lämpimänä tuossa pysyy. Sitten kun sitä on vähän eristetty, niin ei sen puolesta, mutta kyllä se tulisi ja tuo aina fiilistä. Pieni sähkökaappi tässä kyljessä. Eli pistorasiatkin sinne saa sitten vejet. Ei oo nyt avainta vaitilla tässä. Näkyy siellä olevan keittiön paikkakin päätetty, koska vesiputket on tuossa. Ja pohjassa on lattiassa, näyttää olevan tuossa niin tommosta Finfoamin tyyppistä. Eli tää ei varmaan ois iso homma saattaa loppuun. Tykkään kyllä tästä tummasta väristä. Tässä on sitten saunan paikka. Sähkökaapeli ja vesikaapelit ja viemäröinti siinä. Jonnissa otti viemäröintisysteemi, suodatussysteemi tässä. No, mut suunnitellaan se ensin ja rakennellaan sitten, niin siitä tulee monesti sillä viisi parempi. Nyt se ei auta kun lähteä taas tekemään nuotiota niistä ullakon rompeista. Kaikki mikä on poltettavaa, niin poltella. Kyllä sitä tavaraa vaan yhdestä tommosestakin omakotitalosta niin löytyy. Ja tuon verran pahvia löytyy vielä lisäksi. Ai että kun tuntuu tää auringonpaiste hyvältä. Meikä käypi tässä ensi viikolla kotikonnuilla, niin saa vähän raivaussahaa ja kaiken näköisiä työvälineitä otettua sieltä mukaan sitten. Niin pääsee pihaakin pikkusen ehostamaan ja ottamaan pajuukkoa matalaksi tuosta. Siitä se pikkuhiljaa. Päivä aina etenee. Kauhea kasa kyllä tuli tavaraa. Sitä nuotiin jo nyt jaksakaan tehdä kauemmas. Hyvä sytykettä pitäis vaan löytää. Kai se on kun toi. Yksi puun palanen ja pahvi pallahan se toholla kun laittaa palaamaan. Olisiko ensimmäinen puun kaato? Tässä on vähän turhan lähelle tätä taloa päässyt kasvamaan. Tämmönen risu. Tää on muuten osoittautunut ihan sika hyväksi. Makita-akulla oleva tämmönen akkusaha. Tonne voi laittaa ketjuöljyä, jota mulla nyt ei täällä oo, mutta sinne voi laittaa. Puu kaatuu.
Aika kepeästi lähti. Se siitä. No. Hyvin syöttää. Mä laitan affilinkin tonne alas tästä, jos haluat käydä stalkkaamassa mitä tämmönen maksaa. Varmaan muihinkin akkusysteemeihin kun Makita on saatavilla tota. Siitäpä sitten lajittelemaan. Sinä olet palaavaa. Sinä olet muovia. Ja tätä jatketaan tässä sitten, kunnes aurinko on laskenut.